Lämpimästi tervetuloa Hereillä ja unessa kirjailijavierailusarjan viimeiseen tilaisuuteen. Tämä kirjailijavierailusarja on suunniteltu ja toteutetaan yhdessä Espoon kirjailijat ry ja Espoon kaupunginkirjaston kanssa. Meillä on tänään vieraana Laura Gustafsson, hänen uutuutensa Mikään ei todella katoa tiimoilta, ja häntä haastattelee kirjailija Riika Kotka. Lämpimästi tervetuloa. Sitten vielä sellaisen kerron, että kysymyksiä sitten tämän haastatteluosuuden jälkeen otetaan sitten tämän tilaisuuden lopuksi, ja myös striimin kautta ne ovat tervetulleita. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Joo, tosiaan niin minulla on ilo haastatella Laura sua, ja sähän olet ollut Finlandia-palkintoehdokaskin Huorasadusta, ja muutenkin semmoinen monitaituri, eli suthan tunnetaan myös näytelmistä dramaturgina ja kuvataiteesta. Olet siis opiskellut tuolla teatterikorkeakoulussa kirjallisuutta, kotimaista kirjallisuutta ja dramaturgiaa, ja podcastikin on olemassa, ja vaikka mitä, ja kolumnisti. Tämän verran mä oon tämmöistä taustatyötä tehnyt, että ihan kaikkea en kuitenkaan sinusta tiedä. Ja oli ihan todellakin mielenkiintoista tarttua tähän kirjaan, koska mua alkoi se kiinnostaa. Ja jos mä niin kuin ajattelen, kun tämähän kuitenkin kertoo niin kuin eläinteollisuudesta ja tämmöisestä idealismista, ja oot ymmärtääkseni nuorempana toiminut kettutyttönäkin, ja ensimmäisenä kun mä kuulin tästä kirjasta, niin mulle tuli ne kettutytöt mieleen. Eli tuonne 90-luvun, sanotaanko sinne alkupuolelle, kun ensimmäisen kerran kuulin kettutytöistä, niin muistan, että mua vähän niin kuin, ei nyt suorastaan pelottanut, mutta vähän niin kuin tuli semmoinen, sanotaan, että pelokas olo ehkä olisi parempi adjektiivi siihen. Eli mulla oli mummoni vanha turkki, ja liikuin tuolla Helsingin keskustassa ja mietin sitten, että tuleekohan tuolta nyt joku kettutyttö spreijaamaan tämän. Et silloin oli media nostanut niin kuin kettutytöt esiin, ja se ei silloin mua niin kuin se idealismi, mitä silloin tuotiin julki, niin se ei sillä tavalla, sanotaanko nyt, iskenyt, vaan mä niin kuin tulkitsin, että se on eräänlaista terrorismia. Ja toisaalta sitten nämä videot, mitä tämmöisistä tuotantolaitoksista on ollut, niin en koskaan niin kuin lähtenyt niitä vartavasten etsimään, mutta et joskus vahingossa saattoi tulla jotain. Ja silloin tuli semmoinen torjuntareaktio, että ei, mä en voi käsitellä tätä. Ja niin kuin blokkasin koko ajatuksen pois mielestäni. Ja mä luulen, että mä en ole ainoa, joka on näin reagoinut. No, kun tässä on eletty ja vuosia tullut enemmän, ja sitä on niin kuin alkanut sitten eri tavalla näitä ajatuksia työstämään ja ottamaan selvääkin jonkin verran, niin tämä niin kuin on alkanut enemmän pohdituttaa nämä asiat. Ja kun mä mietin sinne takaisin mun lapsuuteen 70-luvulle, mun mummon maatilalla kaupunkilaistyttönä vietin aina kaikki kesät. Siellä lehmien kanssa me oltiin niityllä leikkimässä. Lehmät oli siellä ja minä ja muut lapset siellä leikittiin. No, mä muistan sen, että mummo lypsi lehmiä navetassa, ja joka ikisellä lehmällä oli nimi. Ja ne lehmät on jäänyt minun mieleen, ja nyt jälkeenpäin mä oon niin kuin ajatellut, että
nykyajassa varmaan sanottaisiin, että se oli luomutila. Silloinhan ei sillä nimellä kutsuttu. Mutta että kun on nähnyt näitä tuotantoeläinten kohteluita, nyt mitä TV:stäkin on tullut välillä, niin kyllä se oikeasti kauhistuttaa. Ja kun mä tartuin tähän kirjaan, mulla oli pieni pelko, että onko mä nyt shokissa, että täältä tulee jotain semmoista, mitä mä en pysty käsittelemään. Vähän niin kuin katsois elokuvia, niin siellähän rävähtää jotain, väkivaltaa tai mitä vaan. Ja se vaan läväytetään silmille. Joskus se on liikaa, että sitä ei vaan oma psyyke kestä. Mutta kirja on siitä mun mielestä arvokas, että kun on hyvä kirjailija, niin kuin Laura, niin osaa kirjoittaa sillä tavalla, että jokainen pystyy sen oman psyyken mukaan käsittelemään niitä asioita. Et mulle ei ainakaan tullut semmoista niin kuin ahdistavaa oloa, toki ajatuksia herättävää, ehkä pientä ahdistusta, ja mä luulen, että ehkä se oli tarkoituskin. Mutta ei niin kuin semmoista, että mä olisin nyt vaipunut johonkin epätoivoon tämän kirjan takia. Ja tätä taustaa vasten siis mun mielestä oli nimenomaan, kun tämä on romaanimuodossa, tämä ei ole tietokirja. Ehkä mä en olisi tietokirjaan edes tarttunut, vaan romaani antaa niin kuin ihan erilaiset samaistumis- ja tarttumispinnat. Ja silloin ei tule sitä torjuntareaktiota, mikä voi ehkä muuten tulla. Niin mä niin kuin mietin, että voisitko sä jotain nyt sanoa tähän alkuun siitä sun kettutyttötaustasta ja sitten mulla on lisää kysymyksiä, mutta jos lähdetään nyt siitä liikkeelle, että miten se sun nuoruuden ideologia on niin kun päätynyt tähän kirjaan. No mä tuotan nyt suuren pettymyksen sinulle, että en ole ollut kettutyttö ikinä muuta kuin sydämessäni tietenkin aina ja koko ajan. Mutta tosiaan silloin, kun ensimmäiset iskut turkistarhoille tehtiin vuonna 1995, niin katsoin ainoastaan TV:stä niitä hyvin vaikuttuneena ja innostuneena. Olin silloin itse 12-vuotias ja olin lopettanut itse lihansyönnin siinä vaiheessa. Ja meidän perheessä oli jotenkin ilmeistä se, että et eihän niin kuin muita eläimiä voi sentään tolla tavalla kohdella, vaikka mun vanhemmat itse söivät lihaa ja näin. Mutta joo, siinä ei ollut niinkään järkyttävää se, että nämä ketut vapautetaan, vaan se, että Herran Jumala, meillä on Suomessa tällaista ihan kauhistuttavaa teollisuutta olemassa vielä tänä päivänä, tai sinä päivänä ja vielä nytkin. Mä itse sitten aloin, mulla alkoi semmoinen aika varhain niin kuin herääminen tällaisiin eläinoikeuskysymyksiin, tai en varmasti tuntenut eläinoikeussanaa silloin, eikä siitä hirveästi puhuttukaan, mutta ryhdyin sitten aika pian sen jälkeen, joskus ehkä 14-15-vuotiaana vegaaniksi, ja olen sitten sillä tiellä pysynyt ja hengissä edelleen. Tässä tämä kirja on nyt ehkä semmoinen, mitä mä oon halunnut kirjoittaa siitä asti, kun mä aloin kirjoittaa kirjoja, mutta sitten mulla on ollut hirveä pelko, että mä en osaa kirjoittaa sitä hyvin, että siitä tulee jotenkin semmoinen huonolla tavalla julistava ja sellainen, että se näyttää siltä, että mulla on vaan joku propagandistinen viesti, jonka mä haluan tunkea lukijan kurkusta alas, kun sehän ei ole ollenkaan se, mitä taiteella tai kaunokirjallisuudella voi tehdä. Se on se, mitä mainokset tekee. Ja mä oon siitä tyhmä ihminen, että mä en ole lähtenyt mainosalalle, vaikka siellä maksetaan kunnolla, toisin kuin välttämättä aina kaunokirjallisuudessa, mutta
ja enkä varmaan olisi kauhean hyväkään siinä. Mutta tällä saatteella, niin joo, nyt tuntui, että oli oikea aika tälle romaanille ja tuntui siltä myös, että olen harjoitellut sitä kirjoittamista niin pitkään, että pystyn kirjoittamaan tämän. Ihan helppoa se ei ollut, koska tämä on vähän jännällä tavalla fiktion ja toden välillä seilaava. Esimerkiksi sillä tavalla, että tässä käsitellään eläinoikeusjärjestöä, jota ei nimetä, ja tämä päähenkilö on töissä tämmöisessä järjestössä, ja monet näistä järjestön ihmisistä tekevät myös tällaisia kuvauskeikkoja sitten tuonne eläintuotantolaitoksiin. Ja meillä Suomessahan tämmöinen sitten olisi Oikeutta eläimille -yhdistys, jossa ei loputtoman paljon niitä työntekijöitä ole. Ja sitten mä olin vähän huolissani, että miten, että kun mä kirjoitan tällaisen, niin ajatteleeko ne ihmiset sitten, että nyt se kirjoittaa, nyt se on kirjoittanut ihan niin kuin tämä ja toi on toi ja näin. Mutta mulla oli sitten Kristo Muurimaa tuolta Oikeutta eläimille -järjestöstä lukemassa tätä kirjaa ja juttelemassa mun kanssa. Ja sain sellaisen niin kuin mielenrauhan siinä kirjoittaessa, että ehkä he eivät tulkitse tätä mitenkään silleen pahantahtoisesti. Ja toki myös sitten nämä kuvaukset näiltä eläintiloilta ovat todenmukaisia. Että se tuntui tosi tärkeältä, että samaan aikaan kun ei niin kuin pyrki olemaan mässäilemättä sillä kauhulla ja jotenkin levittelemättä sitä silleen ylettömän paljon sitä kärsimystä, niin että kuitenkin saa sen jonkinlaisen käsityksen lukijalle sen asian painavuudesta ja siitä, että se on olennainen kysymys ja se on eettisesti tärkeä kysymys. Kiitos. Toi oli niin kuin tosiaan, kun on tämmöinen fakta ja fiktio, niin mielenkiintoista tämä just, että ja varmaan semmoinen oikeusturva-asiakin, että oot jutellut sitten siellä ihmisten kanssa, jotka voisi niin kuin, mutta että kirjailijanhan ei voi pelätä yleisöä, että se on se kirjailijan vapaus, että saa kirjoittaa. Ja nythän tässä kirjassa tosiaan on semmoinen keski-ikäistyvä ammattiaktivisti niin kuin pääroolissa päähenkilönä ja hän sitten ilmeisesti kadottaa uskon elämään tai pelkää kadottavansa, miten se nyt tulkitaan. Eli on just vuosikaudet sitten hiiviskellyt öisin navetoissa ja tuijottanut sitä karmasevaa videomateriaalia ja kuitenkin tehnyt kärsivällistä tämmöistä valistustyötä, niin helpostihan sitä sitten turhautuu, kun antaa kaikkensa. Ja eläinteollisuus, niin kuin tässä jo viittasit, sehän vaan edelleen kasvattaa tuotantomääriään, eikä auta, vaikka nyt muotitalot on kieltäytynyt turkiksista ja meillä on nykyisin kauramaitoa. Toisaalta voidaanhan me nähdä se niinkin, että onneksi on näin tapahtunut, että on tullut edistysaskeleita. Mutta että just kaikki tämmöinen, niin kuin mietin, että tätä nykyaikaa, kun on tuotantoeläimet ja on keinosiemennys, mä näin ihan sattumalta semmoisen TV-uutisista, tai olisiko ollut joku ajankohtaisohjelma, oli tämmöistä keinosiemennyksestä pätkä, niin mulle tuli mieleen raiskaus. Että jos siinä olisi ollut ihmiset tilalla, näiden eläinten tilalla. Että kyllä se niin kuin on hyytävää, itse asiassa järkyttävää. Että ihmisen vallankäyttö. Ja kaikki tämä, mitä tehdään eläimille, puetaan tämmöisiin kiertoilmauksiin. Että sä ootkin nostanut sen esiin. Ja mä itse asiassa ajattelin, että jos sä voisit lukea täältä pienen pätkän, jos sopii.
Minua ei ole vuosiin kutsuttu kettutytöksi. Olin 14, kun näin televisiosta uutiskuvat aukaistuista häkeistä. Turkistarhaaja puhuu terrorismista. Toimittaja kysyy, syttyykö tästä sota? Soratielle on levitetty kuolleita pentuja, joiden väitetään nääntyneen nälkään yhden yön aikana emojen pompattua vapauteen. Seinään on spreijattu kirjaimet ALF, murha, keskitysleiri. Oikeustieteilijä paasaa vaarallisesta fanatismista. Kaksi nuorta naista pitää tiedotustilaisuuden. He ottavat teosta vastuun. Sanovat, että kuten jokainen järkevä ihminen ymmärtää, eläimet eivät voi turkistarhassa hyvin. Eivätkä eläimet ole välineitä, vaan heillä on omat intressinsä. Uskoin, että Suomessa asuu eläinrakas ja luontoa kunnioittava kansa. Turkistarhauksen olemassaolon täytyi olla erehdys. Sitä ei ollut kielletty, koska kukaan ei tajunnut, että sitä yhä tapahtui. Nyt totuus valkeni. Ihmiset vaatisivat muutosta. Naiset palkittiin tiedon julkistamistyöstään vuosikymmenten velkavankeudella, burnoutilla, tappouhkauksilla ja julkisella paheksunnalla, jota osoittivat Hanakimmin eläinsuojelujärjestöt. Mutta kettutyttö ei alistunut haukkumasanaksi. Ja miten voisikaan? Siinähän kohtaa kaksi parasta asiaa. Loikin kevyesti keskustan läpi. Maahan lankeavasta varjostani näen, miten lettini heiluu. Vain hevosilla ja ihmisillä on pitkät hiukset. Tässä on niin kauniita kielikuvia, nämä, mitä käytät täällä. Sitten täällä olisi vielä tämä kertaluontoinen trauma, jonka käsittelet tässä. Niin se oli täällä sivulla, katsotaan tuolta. Joo, siellä on myös sellainen kohta, jo tämä kohta niin kuin herätti minussa paljon semmoista ajatusta, kosketti. Joo, tämä on siis kohtauksesta, jossa tämä päähenkilö keskustelee englantilaisen aktivistin kanssa, joka on tullut näiden eläinoikeustyyppien kanssa Suomeen tekemään näitä tutkimuksia, eli valokuvaamaan ja videokuvaamaan turkistarhoja. Ja tässä on nyt näiden kahden henkilön keskustelu sen jälkeen, kun he ovat harrastaneet seksiä itse asiassa. Kertaluonteisesta traumasta on varmaan helpompi vapautua kysäisen, niin kuin rautoihin jäänyt kettu puree jalkansa poikki ja jatkaa kolmijalkaisena. Kärsii toki kivuista, kuolee sittemmin tulehdukseen tai verenvuotoon, mutta henkeä uhanneen ansatilanteen ravisuttelee kehostaan, kun pyydys ja hylätty raaja jäävät hajupiirin tavoittamattomiin. Häkkeihin eliniäksi vangitut eivät koskaan pääse traumatisoivan tapahtuman tuolle puolen. Niin, tai sinä, joka palaat dokumentoimaan sitä. Palaan sinne, koska se tapahtuu yhä. Ne ovat siellä edelleen. Mikään ei ole muuttunut. Eli olet avuton. Eipäs, teen jotakin. Mutta et voi auttaa. Uskotko edes, että sinusta on apua? Kyse ei ole minusta. You are the activist, hän sanoo. But if you can't act, then you are the one who's trapped. Joo, tässä tämä päähenkilö, niin hänellä on ilmeisesti semmoista sisäänpäin kääntynyttä vihaa tullut pikkuhiljaa sitten niiden pettymysten kautta. Ja sä oot rakentanut sen päähenkilön semmoiseksi, että välillä se tosiaan ärsyttää, että siellä on semmoisia ärsyttäviä piirteitä, mutta sitten taas välillä säälittää se henkilö, niin kerroks sä, miten sä rakensit tämän päähenkilön persoonallisuutta ja minkä takia sä halusit sitten siihen just niitä ärsyttäviä, vähän semmoisia pikkumaisia piirteitä, että niin kun, vähän niin kuin tulee välillä semmoinen ajatus, että onko se nyt semmoinen perfektionisti, joka menee vähän liiallisuuteen siinä, vai oliko se nyt sitten vaan mun tulkintaa tästä päähenkilöstä, mutta mä haluan nyt kuulla, mitä sä ajattelet. Ja miten sä lähdit rakentamaan päähenkilön tätä persoonaa? Joo, no siis kaikki ihmisethän on todella ärsyttäviä. Ja se
on, jos haluaa tehdä kiinnostavan romaanihenkilön tai inhimillisen romaanihenkilön, niin sen on tietysti pakko olla myös ärsyttävä. Että jos olisi lähtenyt tekemään sellaista kiiltokuvamaista, jotenkin semmoista ihanneaktivistia, ihannevegaania tähän, joka on hirveän mukava ja suvaitseva kaikkia kohtaan ja oikein tämmöinen maailmaa syleilevä, niin mä en usko, että se olisi ollut hirveän kiinnostavaa. Mä luulen, että se olisi ollut vielä ehkä vähän ärsyttävämpi. Niin kyllä voin sanoa, että ammensin jonkin verran itsestäni näitä piirteitä tähän henkilöhahmoon. Ja kun sanoit tuosta sisäänpäin käytyneestä vihasta, niin toki sitä on, mutta kyllä hänellä on myös sitä ulospäin suunnattua vihaa aika runsain mitoin, että se hänen turhautumisensa muihin ihmisiin ja siihen niiden kovakalloisuuteen, sen, mä tunnistan itse sen hirveän hyvin ja se ajatus, että mitä kun on niin kuin vuosikaudet näytetty, että tämä on tällaista. Tämä on tällaista, mitä te kaikki tuette tuolla ostamalla näitä tuotteita tuolta marketista. Ettehän te halua tällaista? Ja ihmiset on, että ei tietenkään haluta sellaista. Ja sitten kuitenkin menevät ja ostavat ja tukevat sitä, koska joku ihmeellinen juttu tapahtuu ajatuksissa, että kun se on niin epämiellyttävää, niin sitä ei haluta uskoa ja uskotaan mieluummin sitten sitä eläintuotantopuolen näkemystä, eli niitä mainoksia. Et jotenkin se ihmisten hanakkuus semmoiseen sinisilmäisyyteen, että otetaan mieluummin se versio todellisuudesta, mikä on kiva ja mukava ja helppo, kuin sitten se, mikä on itse asiassa se tosi versio siitä todellisuudesta. Ja kyllähän se, niin kuin, se on niin ärsyttävää. Ja mä todella ihailen valtavasti aktivisteja, jotka jaksaa, pystyy tekemään sitä työtä vuodesta toiseen. Ja tavallaan ymmärrän myös sen, että vaikka, niin kuin, vaikka tavallaan ymmärtää sen, että tämä työ on ihan ei tule tapahtumaan sitä muutosta, ihmiset ei tule muuttumaan, niin silti on pakko niin kuin jatkaa sitä, koska ei voi luovuttaakaan. Ja tämä on ehkä se semmoinen ristiveto, mikä tuossa hahmossa on se, tavallaan se keskeinen toiminnan moottori. Et toisaalta ei enää voi uskoa siihen, että pystyy siihen tavoitteeseen, tai että se voidaan saavuttaa, mutta ei voi myöskään luovuttaa. Ja siitähän monenlaisia sisäisiä ristiriitoja sitten ja ulkoisia myös syntyy. No niin. Joo, eli mä nyt siitä koirasta puhun. Eli tämä naapurin koira on se, johon tämä sun päähenkilö nyt sitten tutustuu ja aloittaa ulkoiluttamisen, mutta sitten se suhde niin kuin syvenee ja he viettää yhä enemmän aikaa yhdessä. Ja täällä on mun mielestä hauska nimikin tällä koiralla, Epikuros. Eli justi tämä muinainen kreikkalainen filosofi, hänen niin kuin ajatuksensa siitä maltillisesta nautintojen tavoittelusta ja kärsimyksen tämmöisen puutteen, että se olisi sitä nautintoa, yksinkertainen elämä. Niin. Joo. Noin nimet on vähän tollainen jännä juttu kirjoissa, että joko ne tulee sillä tavalla niin kuin ihan vaan tuosta noin vaan jostain, tai sitten niitä joutuu hirveän pitkään miettimään, ja ne ei tunnu tulevan niin kuin millään. Mutta tämä Epikuron nimi, jostain se niin kuin tuli kyllä varmasti, tai just oli tuo ajatus epikurolaisuudesta, joka,
tosi usein niin kuin epikurulaisuuden kohdalla ajatellaan sitä, niin kuin, että nautinnon filosofiaa, ja sitähän se onkin, mutta just tuommoisen maltillisuuden kautta. Ja ehkä myös halusin tehdä antiikkiin jonkun tällaisen pienen hyppäyksen siinä, koska antiikin filosofiassahan eläinkysymys oli ihan tosi relevantti, että se ei ole mikään tämän päivän keksintö, että puhutaan näistä muista eläimistä ja mitä ihmiset voivat heille tehdä, vaan nämä hyvin samanlaiset keskustelut on olleet jo 2000 vuotta ainakin käynnissä, mikä on tavallaan vähän masentavaa, että joudutaan niin kuin vieläkin sitä samaa keskustelua käymään, ja se ei tunnu menevän yhtään eteenpäin. Mutta Epikuron innoittajana toimi oma naapurin koirani Bobby, joka on muusani ja erittäin hyvä poika ja ihastuttava henkilö, ja olen viettänyt hänen kanssaan aika paljon aikaa tässä viimeisen 2 vuoden aikana, ja just silloin, kun rupesin suunnittelemaan tuota kirjaa, niin hän tuli elämääni ja tarjosi sitten paljon inspiraatiota, että mä vietin aika paljon hänen kanssaan, käveleskelin pitkin tuolla metsiä, ja sitten silloin oli myös tosi paljon eläinten turvakoti Saparomäessä hoitamassa Saparomäen asukkaita, ja mulla oli paljon tällaisia muunlaisia tovereita, joiden elämää sitten fasilitoin eri tavoin, ja se tarjosi vähän semmoisen, että okei, että no mä teen nyt tätä, että missä vaiheessa mä kirjoittaisin. Ja sitten huomasin, että no ehkä mä voin nyt olla rauhassa tässä näiden olentojen kanssa ja nauttia heidän seurastaan ja katsoa, että mitä mä opin. Ja ehkä joku semmoinen, että jotenkin antautui sille niille kohtaamisille. Ja koitti olla nimenomaan siinä tilanteessa, eikä jossain koko ajan jossain, että no mut mistä mä kirjoittaisinko mä tosta, ja miettii jotain niin kuin ihan ihmisille itse keksittyjä fiktiivisiä rakennelmia, joilla ei ole oikeastaan mitään väliä minkään kannalta. Ja nämä tyypit sitten tulivat aika voimakkaasti tähän romaaniin, koska sit toisaalta on hyvin vaikea tehdä mitään ilman, että se päätyy siihen kirjaan. Sitten jossain vaiheessa kirjoittamista on sellainen hetki, kun tuntuu, että imee vaan aivan kaiken, että jos joku sanoo jotain, niin sitten no mä laitan ton tonne kirjaan. Ja esimerkiksi semmoinen croissantipurkin poksahdus tai räjähdys se tuli sieltä, kun mun kaveri puhui siitä just kun mä olin kirjoittamassa, ja sit se oli pakko laittaa sinne. Ne on tosi järjettömiä ne, miten ne asiat päätyy. Mutta vaikka mulla on ollut paljon näitä muunlaisia eläinkumppaneita elämässäni, niin ehkä tälle olemiselle tämän Bobin kanssa jotenkin heittäydyin siihen sillä tavalla, että aidosti ajattelin, että me ollaan samalla viivalla, ja mä en ole mitenkään korkeampi eläin häneen verrattuna, vaan me voidaan rakentaa tällaista kumppanuutta ja kuunnella toisiamme, ja että mitä se tarkoittaa, mitä tarkoittaa niin kuin toisen ymmärtäminen, jos meillä ei ole esimerkiksi yhteistä kieltä, ja millä tavalla se yhteinen kieli muodostuu siinä yhteisessä olemisessa. Ja tuommoistahan on hyvin vaikea kirjoittaa tavallaan kirjaan, koska tämä kaunokirjallisuus on siellä, se on vaan siellä kirjoitetun kielen alueella, ja sinne ei sitten taas millään muilla eläimillä on minkäänlaista pääsyä tai edes kiinnostusta päästä sinne. Ja sitten kun yrittää kuvailla tällaisia kohtaamisia tai myöskin niin kuin ihmisten välisiä
kohtaamisia, fyysisiä tai emotionaalisia, niin onhan niitäkin todella vaikea kuvata sanoilla, koska ne, kun niitä kuvailee sanoilla, niin ne latistuu hirveästi. Niistä tulee semmoisia, että ai, no tämän pystyn nyt selittämään tälleen, no olikohan se kokemus nyt kovinkaan kummonen sitten kuitenkaan. Sen takia esimerkiksi seksikohtaukset on usein kirjoissa niin ankeita ja hirveitä ja jotenkin typeriä ja nolostuttavia. Tai ainakin mä oon kokenut sillä tavalla. Joo. Tämä oli aika rönsyilevä vastaus. Mutta tässä mun mielestä sä kuvaat hyvin nyt sitä Epikuroksen, tämän koiran ja tämän päähenkilön. Eikö siinä ole joku tämmöinen heidän yhteinen hetki? Niin olisi kiva kuulla sinun itsesi lukemana se. Mikrofonin. Joo, tässä on tällaisia osioita, joissa tämä, tai siis nämä kaksi päähenkilöä ovat lähteneet yhteiskunnan ulkopuolelle. He ovat murtautuneet erääseen mökkiin Kivinokassa ja oleskelevat siellä. Ja näiden jaksojen nimi on Paratiisi kadotettu. Tulemme rannalle, johon en ole ennen eksynyt. Aurinko säteilee merestä yhtä kirkkaana kuin taivaltakin, kuin kaksi maailmaa kohtaisivat yhteisellä rajallaan. Koira vetää kohti rantaviivan vaahtoa. Pidättelen. Ei ole järkevää kastella itseään nyt. Hän vilkaisee minuun ennen kuin astuu veteen. Kahlaa laineisiin kainaloita myöten. Katsoo minua odottaen. Korvat jännittyneinä ja kulmat koholla. En ymmärrä. En ymmärrä sinua, sanon. Etsin vastausta ympäriltäni. Törmälle on vedetty puinen soutuvene. Laudoista uhkuu tervan tuoksu. Airot lepäävät hankaimissaan, pystyssä kuin siivet, kuin joku olisi vain käymässä. Vene on ihmeellisen kevyt, kun työnnän sen tyyneen lahteen. Koira kiipeää alukseen, loikkii perätuudolta keulaan. Luuletko, että osaan soutaa? Sehän on helppoa. Kuvittelet vain airot ruumiisi jatkeeksi. Ja niin minä teen. Mutta en näe, mihin menemme. Minä näytän tien. Älä huoli. Joo, toi oli mun mielestä ihana kuvaus tästä eri lajien välisestä ystävyydestä. Ja mä mietin nyt sitä, että tunnetko sinä lajihäpeää tätä meidän ihmisten puolesta? Joo, kyllä. Kyllä tunnen paljon, niin kuin varmaan kaikki semmoiset, jotka ovat jotenkin epäoikeudenmukaisesti ylemmässä asemassa muihin verrattuna. Ja me ihmisethän ollaan varsinkin täällä päin maailmaa tämmöisessä kulttuurissa niin asetettu itsemme sinne jotenkin luomakunnan huipulle, mikä pitäisi aina muistaa, että se on ainoastaan se on niin kuin joidenkin tyyppien, joidenkin ihmisten keksintö. Se ei ole mikään sellainen universaali laki, ei ole olemassa mitään tahoa missään, joka vahvistaisi, että juu, näin se kyllä on, että kyllä te ihmiset, että te olette just niitä niin kuin parhaita tyyppejä. Se on niin kuin hämmästyttävää, miten hanakasti me halutaan uskoa tällainen sepite tästä omasta paremmuudestamme, vaikka ei sille ole mitään objektiivista näyttöä. Niin kyllähän se silleen vähän pistää hävettämään. Ja tietysti mä oon siis tietoisesti, kun kirjoitin tuota kirjaa ja muutenkin, kun olen paljon kirjoittanut ja puhunut näistä muista eläimistä, niin pyrkinyt käyttämään sellaista kieltä, joka
asettaa heidät samalle tasolle meidän kanssamme. Sehän ärsyttää monia ihmisiä, kun kirjoitetaan heistä eikä niistä, koska me ollaan niin totuttu ajattelemaan, että ne on niitä, toi on se. Ja semmoinenhan, sehän sitten vaan vahvistaa sitä suhdetta näihin, tai tämmöisen niin kuin vahvistaa sitä käsitystä siitä omasta ylemmyydestä. Ja kielellähän niin kuin koko ajan vahvistetaan sitä, miten me katsotaan vaikkapa muita eläimiä tai muita ihmisiä. Ja sanat on mun mielestä todella merkityksellisiä. Ja silloin kun joku ilmaisu ärsyttää tai provosoi, niin silloin yleensä kannattaa miettiä just, että no miksi, mikä tässä on nyt sellainen. Ja just niin kuin tuommoinen heistä puhuminen, niin sehän tavallaan sehän niin kuin romuttaa koko tämän ihmiskeskeisen ideologian perustaa, kyseenalaistaa sen. Et itse asiassa tämähän on vain mielivaltaa. Kyllä joo, siis se miten kieltä käyttää, niin siinähän on tosiaan on suuri voima justiin näiden meidän mielikuvien ja asenteiden niin kuin muokkaamisessa. No, romaanissa kuvaillaan myös eläinten turvakotia, jonne siis koottiin vapaaehtoisvoimin hoidettavaksi kaltoin kohdeltuja eläimiä. Ja se idyllihän sitten saattaa myös herättää toivottomuutta ihmisen rajallisesta kyvystä auttaa, koska siellä on vain osa, pieni osa eläimistä. Mutta voi taas ajatella, että onneksi edes ne on päässyt sinne turvakotiin. Et nämä on tämmöisiä suuria eettisiä ja moraalisia pohdintoja, joita itse asiassa mun mielestä käydään koko tämän romaanin läpi. Sä oot ilmeisesti huomennakin menossa itsekin, ei vain tämä päähenkilö, vaan myös sinä teet keikkaa sinne turvakotiin. Haluatko kertoa jotakin tästä? Joo, voisin ensin puuttua tähän kaltoinkohdeltu-sanaan, että näähän, siis kun ajatellaan kaltoinkohtelua, niin meillähän on Suomessa vuosittain vaikkapa 80 miljoonaa broilerilintua, joita kaltoinkohdellaan, että tavallaan tämä kaltoinkohtelu on niin kuin se eläinteollisuuden perusjuttu, mille se rakentuu. Ja tämmöisissä turvakodeissa on sitten yksilöitä, jotka on päässeet pois siitä systeemistä, ja he ovat sitten saavat elää siellä niin vapaata elämää kuin se on mahdollista ja turvallista, ja heille pyritään ja usein pystytäänkin takaamaan sitten niin kuin jopa aika lajityypillisiä oltavia ja jopa semmoista niin kuin hyvää, mahdollisimman hyvää elämää, ja vaikka tavallaan sitten näissäkin paikoissa joudutaan rajoittamaan sitä vapautta ja joudutaan esimerkiksi näiden yksilöiden lisääntymistä rajoittamaan, mikä on, jos ajatellaan perusoikeuksia, niin se lisääntymiskysymys on vähän ongelmallinen sen kannalta. Mutta nyt lähdin ehkä sivupoluille. Tosiaan käyn siis siellä Saparomäessä, joka sijaitsee Porvoossa. Se on aika pieni tämmöinen turvakoti, pienempi kuin esimerkiksi Tuulispää tuolla Forssan suunnalla Somerossa. Ja siellä sitten hengailen näiden sikojen ja lampaiden ja kanojen kanssa. Ja pyrin luomaan heille hyvää elämää siellä, esimerkiksi käyskentelemällä heidän kanssaan laitumella, koska monet heistä ovat semmoisia reppanoita, että kaipaavat sinne jotain seuralaista, ja sitten ovat kuitenkin sellaisia, että eivät välttämättä tule niiden lajitovereiden kanssa niin hyvin toimeen, tai tulee joku sellainen tappelu, niin
siellä sitten käveleskelen heidän kanssaan tai muutoin tarjoan sellaista vapautta. Mä ajattelen sitä fasilitointina ennen kaikkea. Joo. Niin, mä mietin sit sitä tässä, että tällä kirjan päähenkilöllä hän on, siis oliko hän nyt, jos mä muistan oikein, vegaani ja syömishäiriö, niin onko se kovin niin kun yleistä sit jotenkin, että juuri kasvissyöjillä tai vegaaneilla voisi olla tämmöinen syömishäiriö vai onko tämä nyt ihan tuulesta temmattu ajatus? No toihan on just se syy, minkä takia tuosta on ollut vaikea puhua vegaanina ja semmoisena niin kuin jotenkin suht kroonisena syömishäiriötapauksena. Et mieluummin ei puhu niistä samaan aikaan, mutta juuri siksi tuntui mielekkäältä kirjoittaa niistä, koska musta on tärkeää ja ennen kaikkea kiinnostavaa kirjoittaa sellaisista vaikeista kohdista ja myös niistä omista kipupisteistä. Tämähän on se ajatus, mikä on aika yleinen, että joko kasvissyönti aiheuttaa syömishäiriöitä tai sitten syömishäiriöhenkilöt ryhtyvät kasvissyöjiksi, koska se on kätevä tapa rajoittaa sitten sitä ruokavaliotaan. Mutta se ei tosiaan ole ihan noin mustavalkoinen asetelma. Sittenhän siinä on myös se, että molemmat ilmiöt on usein niin kuin puhkeavat nuorten naisten kohdalla, sekä syömishäiriöt että sitten kasvissyöjäksi tai vegaaniksi ryhtyminen. Ja tavallaan vaikka nämä tapahtuisi samaan aikaan, niin ne ei ehkä ole kuitenkaan välttämättä johdu toisistaan. Mutta kyllä mä oon sitä miettinyt, että on kyllä aika vaikeeta luoda sellainen miellyttävä, turvallinen, normaali suhde ruokaan siinä vaiheessa, kun näkee ympärillään sen, että hei apua, nämä kaikki täällä syödään niin kuin tällaisia niin kuin joidenkin ruumiista irrotettuja palasia tai juodaan jonkun niin kuin äidinmaitoa ja syödään jonkun ovulaatiota. Eihän niin kuin ruoka ei ole kauhean normaali asia, jos nyt ollaan ihan rehellisiä. Jos menee tuonne ruokakauppaan ja katselee, mitä siellä on, niin se on kyllä aika kaukana normaalista, mitä siellä on, ja aika kaukana mistään minkäänlaisesta luonnollisesta, sikäli kuin nyt luonnollisesta voidaan puhua. Niin kyllä mä sanoisin, että koko tämän meidän kulttuurin suhde syömiseen on todella vinksahtanut. Niin, ruokahan on nykyisin hyvin käsiteltyä hyvin pitkälle. Tässä on tullut paljon siis erilaisia ajatuksia ja tämä kirja niin kun käsittelee tämän päähenkilön kautta niin kun mun mielestä hyvin monipuolisesti nyt sitten hänen elämää, tämän romaanihenkilön elämää. Ja täytyy sanoa, että se on todellakin niin kuin pistänyt ajattelemaan nämä asiat, koska nämä on semmoisia moraalisia ja ideologisia asioita, joita on hyväkin ajatella. Et niitä pitää ajatella. Ja tämä on niin kuin semmoinen kirja, jota musta oli sillä lailla niin kuin nautinto lukea, koska sä olet kirjoittajana todella hyvä. Se kieli on semmoista, että se imee mukaansa. Ja olen siis herännyt, kun tämä on nyt tämä viimeinen tästä kirjailijahaastattelusarjasta, minkä tämä Tapiolan kirjasto ja Espoon kirjailijat järjestää, että
Tämähän oli nimetty hauskasti. Hauskasti sitten niin kuin niin Lauralla oli kunnia päättää tämä meidän kirjailijahaastattelusarja. Laura, kiitoksia. Ihana niin kuin keskustella kanssasi, ja nyt täällä on yleisökin paikalla ja myös siellä etänä, niin nyt on hetki myös muiden kysellä ja esittää ajatuksiaan. Annetaan Lauralle aplodit. Oi, kiitos paljon. Joo, onko jollain kysymys, niin mä voin täältä huikata mikkiä. Tai ajatus. Niin, olisi tosi kiinnostava kuulla kyllä. Minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Oikeasti ei kuule. Joo, kiitos. Onko tämä auki nyt? Kuuluu. Joo, mä en itse erota. Mä tuossa rupesin miettimään, kun sä sanoit, että sä vietit aikaa näiden lähinnä tämän koiran kanssa ensin tai sitten näiden muiden eläinystävien kanssa ja ajattelit, että no kirjoitan sitten kun kirjoitan, mutta että voin jotain oppia tässä. Mä ajattelin, että mitä sä oot oppinut näissä vuorovaikutustilanteissa, mitä sä oot. Paitsi nyt ihan sitä, että osaatko soutaa vai et. No, ainakin olen ehkä oppinut vielä paremmin avautumaan näille muille eläimille ja päästämään irti niistä semmoisista ennakkoluuloista, mihin meitä aika lailla kasvatetaan, että muut eläimet on jotenkin, että ne on jotenkin niin kuin vähän tyhmempiä tai huonompia tai jotenkin sellaisia hyvin pienen lapsen tasolla jotenkin, että et on niin kuin oppinut yhä enemmän arvostamaan heitä sellaisina kuin he ovat, heidän erilaisuuttaan, mutta myös sitten niin kuin ehkä nähnyt enemmän, jopa vielä enemmän sitä, missä me ollaan samankaltaisia. Ja olen avautunut myös sille semmoiselle niin kuin dialogille, että sen ei tarvitse tulla sillä tavalla niin kuin ylhäältä päin. Sen ei tarvitse ylhäältä eli minulta päin. Eli se ei ole vaan sitä, että minä annan määräyksiä tai esitän pyyntöjä tai mulla on tarpeita tai haluja. Ja sitten nämä muut voi toteuttaa niitä ja totella mua, vaan se on niin kuin tosi tällaista samalla tasolla tapahtuvaa. Ja tietysti sitten se erilaisuuden ymmärtäminenkin on hyvin tärkeää esimerkiksi sikojen kanssa, jotka voi olla sellaisia 300-400 kilosia torahampailla varustettuja henkilöitä, joilla ei ole kauheasti, jotka ei yksinkertaisesti ei niin kuin sillä tavalla piittaa ihmisestä kuin vaikkapa koirat, niin et miten osaa olla heidän kanssaan ja miten niin kuin säilyy hengissä heidän kanssaan, niin se on ehkä semmoinen selviytymistaito siinä. Sulla oli kanssa joku kommentti, oliko? Mä vaan ajattelin, että miten kun sä sanot, että suhtautuminen tähän ruokaan on niin kamalan vinksahtanutta, niin miten sen sitten voisi hoitaa, kun pitää ruokkia niin hirveät massat. Ja meillä täällä pohjoisessa, niin ei täällä ole niin kauhean valinnanvaraa. Pellot kasvaa heinää ja ei täällä paljon proteiinia viljellä. Ja sitten jos se pitää tuoda jossain kaukoidästä, niin sekin pilaa ilmastoa ja sekin aiheuttaa riippuvuutta. Että nämä on hirveän vaikeita kysymyksiä, ettei niitä niin kuin voi sanoa, että se on huono tai hyvä mun mielestäni.
että se on niin monimutkaista. Ja sitten just toi, että kun koirahan on kasvatettu semmoiseksi, että se on ihmisestä riippuvainen. Se on niin kuin, ihmiset on sen tehnyt semmoiseksi, että ei se ole mikään tavallaan luonnollinen, vaan siitä on tullut tommoinen ihan meidän takia, että meillä on joku viihdyke siinä. No toi ruokahommahan on siis, meillähän esimerkiksi Suomessa on viljelty härkäpapua pitkään, mutta sitten siinä vaiheessa, kun tehtiin tällainen maatalousuudistus, että päätettiin, että lopetetaan kasviproteiinien viljely ja ryhdytään tähän eläintuotantoon, niin sitten sitä aika lailla ajettiin alas. Ja sitähän ollaan nyt tuomassa valtavan paljon takaisin sitä, vaikka just härkäpavun viljelyä ja samoin hampun viljelyä. Et Suomessa on kasviproteiineja on mahdollista, ihan täysin mahdollista kasvattaa täällä. Ja sitten pitää muistaa se, että eihän ne vaikka, että jostain lypsylehmien rehusta, rehun kuivapainosta puolet on viljaa, mikä on aika valtava määrä. Ja varsinkin kun ajatellaan, että lehmät on märehtiöitä ja laiduntajia, joiden ruoansulatus ei edes kestä sellaista määrää viljaa, eikä kestäkään. Ja et me ruokitaan koko ajan näille kotieläiminä pidetyille lajeille sellaista ruokaa, mitä voisivat ihmiset aivan hyvin syödä. Ja se ei ole järkevää, eikä se ole kestävää, eikä se voi jatkuu hirveän pitkään. Tietysti ruokateknologian puolella tehdään koko ajan erilaisia innovaatioita, esimerkiksi niin kuin solumaataloudessa ja tällaisessa on hirveästi potentiaalia ja sieltä pikkuhiljaa syntyy kaikenlaista, tehdään aivan uusilla ja tosi erilaisilla tavoilla ruokaa, joka ei tarvi kasvaakseen välttämättä niin hirveätä määrää maata. Ja sitten mitä tulee noihin koiriin, niin tosiaan me on ne koirat tuollaisiksi tehty, mutta sitten voi miettiä, että onko ne koirat kanssa tehnyt meidät tällaisiksi, että kuinka, siitähän on paljon keskusteltu, että kuinka tämä domestikoituminen on tapahtunut, että onko koirat domestikoinut meidät vai me heidät, vai onko tämä ollut tällainen rinnakkainen prosessi. Tiina Raevaara on kirjoittanut tosi mielenkiintoisesti esimerkiksi uusimmassa esseeteos, mutta tämmöinen tietokirja Minä, koira ja ihmiskunta. Siinä on valtavan hienoja avauksia siihen, että miksi me ihmiset halutaan elää näiden muiden eläinten kanssa ja miksi me tarvitaan heitä. Ja tosiaan monet näistä lajeista, jotka on domestikoituneet meidän kanssamme, niin eivät niin kuin pärjäisi ilman sitä ihmisen antamaa hoivaa. Esimerkiksi just sen takia, että me on jalostettu heiltä pois monia ominaisuuksia, jotka olisi välttämättömiä, tai heidät on jalostettu niin sairaaloisiksi, että he tarvitsevat sitä hoivaa. Niin silloinhan sitten tietysti, mikä on se eettinen asia tehdä, on se, että no hoivatkaamme heitä sitten niin kauan kuin heitä on, mutta välttämättä, tai että voisi myös sitten antaa sen heidän evoluutionsa kulkea sellaiseen, mihin se nyt onkaan kulkemassa. Esimerkiksi naudoillahan on monia villejä sukulaisia, jotka muistuttaa aika paljon näitä meidän Ayrshireja ja Holsteineja, mutta pystyvät elelemään tuolla metsissä ja viidakoissa eri puolilla maailmaa, että tavallaan näitä lajeja on, että ne muutamat lajit, mitkä elävät ihmisen kanssa, ihmisen käytössä, niin kun tästä usein sitten kuulee pohdittavan, että voi kauhean, jos ne kuolee sukupuuttoon,
mutta nehän on vaan niin kuin yksi erittäin tämmöinen sisäsiittoinen linja jostain tietystä lajista, että kyllä tuolla on villisikoja ja siellä on erilaisia nautoja ja monenlaisia kanalintujakin elelee luonnossa, että ei se olisi ehkä, ei siinä niin kuin niin paljon ainakaan lajikirjoa kadotettaisi. Totta kai se olisi meille hirveä menetys, jos me ei saataisi enää elää näiden muiden lajien kanssa ja tutustua heihin. Et omalta itsekkäältä kannalta ajattelen, että musta on ihanaa, että on tällaisia eläinlajeja, jotka suostuu elämään meidän rinnallamme. Ja sen vaan pitäisi olla enemmän semmoinen aito suostumus, että se ei voi olla sellainen, että me pidetään heitä vankeudessa ja pidetään hihnoissa ja pidetään häkeissä, koska eihän me ihmissuhteissakaan haluta tehdä niin. Niin miksi sitten näissä muissa? Sehän on niin kuin paljon parempi ja aidompi suhde sitten, jos se on myös sen toisen valitsema, ja siitä voi sitten itsellekin tulla sellainen parempi mieli omasta itsestä, että tuo haluaa olla mun kanssa, tuo valitsee minut. No niin, kiitos Laura. Jos mä en ole täysin väärässä, että ensimmäinen, joka kirjoittaa vegaanin näkökulmasta proosaa, pitääkö paikkansa? Toi Jessica Suni on itse asiassa myös kirjoittanut, mä en muista hänen esikoisromaaninsa nimeä, mutta siinä oli ainakin tämmöinen vegaaninainen päähenkilönä. Okei. Ja hän sekaantui erilaisiin huonoihin tyyppeihin. Se on tosi hieno kirja, mutta ja eläinoikeusaktivismia on sivunut Anu Ojala nuorten kirjoissaan. Olikohan, en muista niidenkään nimiä, Pommi saattoi olla toinen. Mutta ei kyllä äkkiseltään tule mieleen niin kuin just sitä eläinoikeusaktivismi näkökulmaa, että se olisi ollut missään. Ja se on välttämättä ei ollut niin kuin pääosassa sitä kirjaa, toisin kuin sulla. Sä kerrot niin kuin sitä niin kuin syvältä sisältä, miltä se tuntuu. Mikä on tosi hieno juttu, kiitos. Mä en ole rehellisesti sanottuna ihan vielä päässyt loppuun, olen tykännyt tosi paljon. Ensimmäinen asia, mitä mä kysyin ystävältä, joka sitä luki, että miten se loppuu? Tuleeko siinä joku hyvä loppuratkaisu? No ei siinä varmasti tule mitään. Mutta voisitko sä tehdä jatko-osia? No en kuule, tiiä. En ole tota ajatellut. Mutta haluan kyllä käsitellä samoja teemoja. Seuraavassa romaanissa aion jatkaa tämän kielen käsittelyä ja sitä just, että kun sä puhuit siitä keinosiementämisestä ja sanoit, että sehän oli raiskaus. Ja että kun meillä ei ole kieltä tälle, että meillä on ainoastaan se, niin kuin se eläinteollisuuden kieli, kaikki ne kiertoilmaukset, nautoja poistetaan, niitä ei edes tapeta, vaan niitä poistetaan tai teurastetaan, ja nämä lehmät poikii, emakot poikii, ne ei koskaan synnytä, ja kaikenlaista niin kuin semmoista puhetta, joka etäännyttää näitä muita lajeja meistä, vaikka nämä peruselintoiminnot on täysin samanlaisia. Ja haluan koettaa niin kuin pohtia, että voitaisiinko me löytää jotain sanoja näille asioille, mitä tuolla tapahtuu lukemattomille yksilöille koko ajan. Ja voisiko ne sanat olla jotain muuta kuin sit välttämättä tämmöisiä hyvin niin kuin latautuneita sanoja, niin kuin esimerkiksi raiskaus tai orjuus tai keskitysleiri, joilla on se todella, todella vahva tunnelataus monille ihmisille, joille ne asiat on
henkilökohtaisia tragedioita. Ja silloin se on aina niin kuin se niiden sanojen käyttäminen muissa yhteyksissä on aina vähän ongelmallista ja hazardia ja saattaa niin kuin pahimmillaan vesittää sen asian ja näyttää sen niin kuin todella epäsympaattisessa valossa. Niin et miten lähtisi luomaan jotain uutta kieltä, uusia sanoja? Miten me voitaisiin puhua tästä aiheesta, kun eihän voi edes ajatella sellaista, mille ei ole sanoja. Ja jos sitä ajattelee niiden tuotannon termien kautta, niin tavallaan se peli on jo menetetty. Et sitten antautuu sille, että no näinhän se varmaan on. Ja kyllä ne vaan poistetaan tai lopetetaan tai kauneimmillaankin niille tehdään eutanasia, mikä on aivan monesti niin kuin joo, varmaan voi olla huonokuntoisia yksilöitä, joille eutanasia on ihan niin kuin hyvä asia, mutta sitten siinä vaiheessa, kun tehdään terveille nuorille yksilöille armomurhaa, niin onhan se vähän semmoinen erikoinen ilmaus siihen. Tänne chattiin on tullut kysymys. Petri Turunen kysyy, että joko romaanin elokuvaoikeudet on myyty? No kuule, ei oo, Petteri. Se voisi kyllä toimia ihan hyvin, ehkä. Joo, suosittelen kaikille kyllä Saila Kivelä ja Vesa Kuosmasen dokumenttia Eläinoikeusjuttu, joka on siis tosiaan dokumentaatio Saila Kivelän omasta aktivistitaipaleesta ja samalla hän kuvaa siinä sitten myös Kristo Muurimaata ja siskoa Mai Kivelää ja sitä, miten he toimivat tällä eläinoikeuksien kentällä, ja se on tietysti sitten taas hyvin erilainen tapa kertoa, mutta on myös tarjonnut paljon inspiraatiota tähän kirjaan ja suosittelen lämpimästi. Saattaa olla Areenalla tällä hetkellä, olisiko? Tuleeko vielä mieleen kommenttia tai kysymystä? Ilmeisesti ei tule. Kiitoksia ihanasta keskustelusta ja hyvästä osallistumisesta. Kiitos paljon kaikille. Kiitos.